Mitä tuo meteli oli? Mä vaan lauleskelin. Se TV-ohjelma taisi olla liian pelottava sinulle. Niin, se kai oli. Mutta kun Frankenselleri onkin oikeasti Ville Vihervarsi, eikä hän ole yhtään pelottava. Ja sitä paitsi ei hirviöitä ole olemassakaan, joten silloin ei ole limamonsteriakaan. Eikä ole mitään pelättävää, koska te pidätte minusta huolta. Niin, näin se on. On silti parasta, et katso TV:stä ihan kaikenlaista. Kuulehan, voit aina kertoa meille, jos sinua pelottaa. Hyvä on. Lupaan kertoa. Olet tainnut pohtia asioita. Mutta nyt sinun on aika mennä unten maille. Sopii. Hyvää yötä, pikkuinen. Hyvää yötä, isukki. Nähdään aamulla. Hyvä on. Mörkö.